No niin, morjesta vaan kaikille. Se on Actriller taas täällä ja... Kuutio Ukkeli. Ja Tsairilöissi. Ja mistä Skyblock? Ja me ajateltiin nyt tehdä tota... Spawneri valmiiksi. Ja sitten me ajateltiin aloittaa... Jos jää aikaa, niin voitais mennä maanbändiin. Tai aloitella sitä. Paljonkohan siinä on matkaa? Joku 1000 blokkia yli miljoonaa. Troll. Mitä me sitten mainataan sit sieltä? Me joo, sit me saatiin zombilta perunaa, sitä tuolla kasvamassa. Niin me vähän farmattiin sitä lisää. Nyt nää kaikki reunat on kai sopivan pitkä, sen pistiin. Tää on liian pitkä. Aijaa, blokata tuon veden nää stairsit. Mä laitan siihen stairsit. Mihin? Onks nää kaikki reunat nyt sopivan pitkiä? Laitetaan vettä nyt. Että kun olisi enemmän kuin yksi buketti. Tehdään sun tähän niinku katto näille. Joo, pimeetä muuten. Tää toimis vaan yöllä sitten, jos ei tää. Tää pitää saada 247. Varmaan kaksi korkea silleen, että... Joo. Sillä ettei Endermanit spawnaa. Tänne me voitais säästää kopleja sillä lailla, että... Tähän tänne ylös joo, päästä. Just noi, mitä X-Trilleri teki. Tehän tolleen, ettei niinku laiteta sillä tehän tolleen siis, miten X-Trilleri, ettei... Et säästetään kopleja, niin... Ettei laita... Niin. No. Hei, tänne tuli ve... Joo, mille. Siinä on väliaikaisesti ikuinen vesipäin. Jaha. Mitäs mä estetään... Niin joo, me laitetaan tähän katto, että... Toivottavasti tän spawnaa nyt porukkaa. Kun täällä on katto, niin muuten jäätyykö toi vesi? Ei. Ei kai. Jos ei, mä tiedä. Mun mielestä ei. Mä en oo ihan varma. Toivottavasti ei. Toivotaan niin, ettei se jäädy. Nää okay. Jäätyy täällä koko ajan näin. Et jää. Tai vedet siis. Hups, nyt meni tortsi sinne. Jes, mä hyppäsin tänne alas. Onneksi pääsin veteen. Ei, täällä on pimeetä. Tää yksihän menee alas asti tää vesi. No niinku siellä on väliaikaista se ikuinen vesi siellä yhdessä paikkaa. Jaa. No se vie enemmän tilaa. Apua! No ei sitä enää tarvitse siellä. Ei siellä yhdessä reunassa, että ei oo vielä vettä tulossa. Jaa. No joo. Tää kohti. Ajattakos mä teen tähän väliaikaisesti tällaisen turvallisuuden vuoksi? Nyt kohta ei putoa mihinkään. Joo, käy. Okei, en ollu ainakaan tippumassa. Poing! Nyt vielä yksi vetilleen siihen, niin... miten tästä... Nyt ei tarvita enää ikuista vettä. Nyt tähän ei pitäisi olla enää vettä. Mitä ruttoa? Ajaa, ei tule. Noni. Hei, täällä puuttuu vielä yksi. Joo, mä tiedän sen, mä vien sitä sinne. Noin. Noni. Nyt on kaikkialla vedet. Tää pitää vielä rikkoa. Ui, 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 ui. No, ui, ui, päivän aikana on sitten veteen muutos. Hackstrilleri vaan. Eiks tää mitäs tehdä vieraan sellaiset paikat, johon ne vois päätellä? Eiks me spawna veteen? Mä en oo ihan varma. Kainen veteen. Katsotaan kyllä tulee. Näitä pitäis veteen spawnata. Onks siellä muuten pimeä? Ei yhdessä paikassa. Sitten mä alas laittaa vielä sainit tohon. Torchit! Tohon kohtaan, mistä ne tippuu. Niin. Sitten ne ei yritä niinku tästä kohtaa uida tonne päin. Mä voin laittaa, mulla on saine. Mistä täällä okay. Tulee tuosta torchista? Putoon tosta ihan justiinsa. Mäkin putoon. Hello. Heh. Hei. Eikö sä tohon blokit laitat? Voitteko te rikkoa noita blokkeja, kun mä haluan sitä? Hei, ottakaa toi torchi pois tuolta, alhaalta. Mistä alhaalta? Vai tuolta? Siinä on torchi. Ei se kyllä siellä ois, kun sä varmaan laitat. Hello, Saini. Eikö se oo enempää aineen? Mulla on vielä yksi. Kyltti. Ei jos mä irrotan siftistä, niin mä putoan. Mä menen tekee.
heittää tähän näin. Onks te pettäminen cheatausta? Ei. Täällä on kobleja ihan paljon. Mä en laskeista cheatauksiksi. Ei sitä laskeista cheatauksiksi. Joku voi, sä voit teidän pettää kuitenkin okkeli muu. Eikä sieltä tarvitse tehdä enää mitään. Niin, no, laitaksä sen signin sinne vielä? Mä käyn craftaa. Sönkäti, sönkäti, pönkäti. No niin, nyt ollaan sellainenkin spawnerin valmiiksi. Paitsi se yksi signi sinne vielä. Ja jos me voidaan alkaa tekemään tätä siltaa tänne mailandiin. No niin. Ja mä en oo muuten laittanut sitä ajastusta päälle. Mä hakkaan vähän kobleja. Niin, ja sitten tarvittais torcheja. Ollaan kuvattu varmaan toi melkein 10 minuuttia. Joo. Mä käyn polttamassa puuta, niin saadaan lisää torcheja. Oi. Mä hakkaan tätä cobblestonea. Koska sitä meidän sillasta ei pitäis tulla mobspawneria. Oi, meillä on täällä paistettu peruna, me paistettiin yksi tältä. Oi. Noni, onks siellä pimeet? Eiks tähän pitäis laittaa blokki tähän? Laitetaan tähän traktorin kohdalle blokki. No joo. Et siellä on vaan pimeämpää vielä. Amerikan tästä vaan eikä sinne tarvit päästä. Ei. Mun pikki hajosi. No, mä tuon sulle pikaksen, jonka durability on 119. Ota tosta. Aivan sama, kai se on nyt blokattu. Valo sieltä. Valo. Mut sen pitäis toimia. Se spawneri. Paitsi jos ne ei spawnaa vete. Ollaanko me testattu sitä korkeutta edes? Testattiin mä se. Ai niin testa. Mä teen tätä siltaa. Ja lisää perunoita on tullut. Kutioppilissa sun pikkis, joka sanoit mulle, että se hajosi. Aha, sä teet 119 kertaa vai? Ei, se oli ihan kulunut. Se durability oli 119. Mä katsoin just sitä, kun mä heitin. Se oli ihan kulunut. No, sit sä vähän kulutit sitä. Miks mulla on kuolema? Mä harmistelin, et mä en jotenkään tätä. No mä teen sua pikaksen sitten. Ja samalla vaikka itelleen. Noni, missä sä oot? En mä nyt tartte pikaksen. No, jonne. Ja sitten ei siltä olis tää kummanen mob-pavneri kohta. Tällä mä oot tuomaan sinne tortseihin. No tulet tuomaan äkkiä lyhyt. 10 kakkaa ja vielä yksi. No. Onks meillä sänkyjä täällä? Yksi meillä on. Ehkä meidän kannattais hankkia niinku sängyt tänne. No, millä? Se on aika vaikee, pitää vähän hakata spidereita. Mä menen hakkaamaan. Mä teen tää siltaa moinen. Tää on sit kiva juosta aina. Niin. Sitten kun hyppää voidiin, nice. Mä hakeen spidereilta vähän stringeja ja sit mä voin tehdä sänkyjä meille. Tästä Lopia kyllä tulee kohta. Pitkä matka tästä maanlähdön matkasta. Mulla olis täkkiä 20. Mulla on 2,5 täkkiä. Kopplaa. Mä katon näitä blokkaatteja täällä spawnaako johonkin. Tänne ei spawnaa mobeja. Onks täällä peaceful? Mä voin laittaa. Miks täällä on peaceful? En tiiä. Ei kun niinku mä viimeks... Laitan normaali. Okei. Kuolaan sit vaan näille. Ei kun jää puoleen alttiin näin. Ei jätetä sitä, koska me... Ja menettää sit niin paljon helttiä, kun tulee näille. Näin. Mä lähden täältä pois aina, kun tuossa päivänä joku skeletonia ampuu. Kuten on. Onks siellä skeletonia? Ei, mutta jos sinne tulee. Oletko se torttia? Mä olin just yhden tuolla sen meidän taisteluareenan vierestä, niin jos sinne olis päivänä, niin skeletonia ampuu mut täältä pois. No nyt sinne spawnut. Eihän mä olis kaukana vielä. Hei niin. Tää vielä on niinku 5 kertasena. Ei ehkä.
enemmänkin. Mä sanoisin, että noin. Ei missään nimessä vähempää. Nyt täällä on kohdassa. Eli yli 10 stäkkiä, kobloin. Vihaan Enderman, ei jää. Ei edes paljon. Mulla oli kai 2 ja jotain. 2,5 oli. Mulla loppuu näin ihan just. No niin, nyt loppuu. Mulla on... Mistä olla spidereita yhtään? Tossa on 2,5 stäkkiä. Epin. Kyllä tätä vähän sit vielä hetken jatkaa. Päästäänkö tässä jaksossa? Ei varmaan vielä. Mäkin hei, tuun katon siinä. Kaapu tonne meidän korille päin. Se ei näy kokonaan. Ei niin. Se näkyy vaan toi meidän taisteluohjelma. Näkyy vähän tuota spawnerin päätä tasoa. Näin. Hui, skeleton, mitä varmaan ampuu mut alaks täällä sillulta nyt. Oho, ei ampunutkaan. I'm coming. Siellä tulee Hackstrilla. Mä viis torchia. Viin se tulee. Voi ei, se tulee. Äkkiä pakoon. Puh. Apua. Rakana nyt äkkiä. Joo, mä yritän. Ei, se tulee. No hei. Apua. Mulla on kohta... Pitää ottaa tuonne stäkkiä käyttöön. Varmaan säilytä tortsella, kun mun pitäis laittaa. Niin se on ihan groijaa, niin. Meillä on. Kellon potion effektejä? Ai jaa. Paljon sulla on tortseja? 12. X-Thrilleri, paljon sulla on kobleja? Ei yhtään. Ai jaa, eikö sun pitänyt hakata? Mihin sä siitä pikkiä käytit? Mä taisin jättää ne tonne nytkin chestiin. Niin, mulla on se koblestona. Vai etikö sä siis pikaksi vai koblestona sinne chestiin? Mä jätin kaiken sen chestiin. Au hui. Paitsi mulla on tuo miekka. Sormet puutuu tästä siipistä. Aikaa hakee sinä. Toi spideri käveli just sen voidiin. Joo, hakee lisää. Ainakin vasta. Tyhmiä monenlaisia. Jonne ja mitä mun pitää hakea? Koplaa. Tän vähän yristää. Se loppuu kohta. Mulla on 20. Mitkä tortsit saa muissa sateessa? Nei. Se vois olla... Sitä on mulla mitään muuta piirvää. Mä oon nyt Ice Moon no tanssissa. Kun mä kävelen eteenpäin, niin tulee täältä muita biomeja. Enderman Skeleton. Ei näin vielä. Loppuuks sulla? Käytäis kattoon Creatyvel, kuinka kaukana se on? Ei. Kyllä sinne pääsee. Mä oon käynyt siellä joskus. Aha. Ja se on tässä suunnassa. Mulla on... ei, mulla on vähän. Mä voin antaa sulle omenaa. Ja mulla on aika paljon meloneita. Pitch. Apua. Noin. Että mä vihaan sadetta. Mäkin lähden takaisin tonne. Ai jaa, täällä on vesi sadetta. On uusi hieno skinni. Ai niin, moni. Kuusisi. Tässä on biomajan raja. Ei, mä näen teidät. Mä näen kuutiukkelin. Ahaa. Ihmeä. Täällä sataa lunta. No, tässä vahtuu biomaja. Täällä on ice plants ja täällä on limes. Kuutiukkeli, paljon sulla on kobleja? Stäkki ja kolme. On pionin rajalla. Laittakaa tää sade pois. No. Laittakaa. Tää ei sit oo siitä tosta. Ei viin. Joten katsoja no, tarvitsee ruikuttaa. Jaa mitä? Onks tehdä paljon kopleja? Ei viin, onks mä aavikolla? Eiku jaa, sade päätyy, niin mä katsoin sinne näks mä aavikolla. Mut mä ihan justi laitoin sen pois, onks mä vähän tyhjä? Täällä on skeletoni spawnannut tänne. No vaan, ai tonne. Evin, meillä on vielä näin paljon. Tapas se. Mihin spawnasi? Oliks mulla miekka? Varmaan tonne. Ei me olla varmaan ees kaukana Mainlandista. Ei me olla ees varmaan kaukana Mainlandista. Ollaan varmaan jonkun... Voidaan ehkä puolessa välissä, ehkä vähän yli olla.
Täällä on liian pieni block laittaa. No sä laitat. Laita on mulle lisää. Aurinko nousee. Tässähän menee yöt ja päivä. Kuu laskee. Mä en otetaan vielä kalakkaamista ajastusta päällä. Kulla. Hei, on kuutiokkille näyttää olevan ruokaa. Ei oo. Anna ruokaa. Koska... Ei mulla. Mulla vaan... Tässä on... Anna ruokaa. Noni. Kato, mä näytän sulle mun hotbari. Noni. Tässä on... Ei puiks se, oli kyllä paljon kamaa. Stone Spur, Bob. Mulla ei ollu mitään arvoa. Mulla oli pikkiä ja miekkaa, mut siis mitään sellaista, mitä voi... Ei voi saada takaisin. Okei. Okay. Joo. Ota tosta ne ruokaa sinne. Ja sit mulla oli pumpkineita. Ei mitään sellaista, mitä ei voi saada. No niitä meillä on liikaa. Pitäisikö video jo lopettaa? Niin. No joo, mennään sen kotiin ja sitten lopetan mun video. Joo. Nyt tästä tulee toinen spiisti. Pääsin mä varmaan aika pitkälle. Pääsin varmaan johonkin puolen väliin tässä. Sillassa. Niin. Ajatelutit tulta. Voisiko joku antaa mulle pari kobleja sit kun te tuutte sen? Mulla ei yhtään kobleja. Ei meillä vaan kobleja. Voi ruttu. Eikö kellään oo? Ei. Onko kellään spikkiä? On ei. Kaksikin. Aika mulla. Onks tää sitä, että me joudutaan ottaa puupikki? Ei, tuolla kokkelilla on kaksi pikkiä. Hyvä. Et se voi hakata kobleja. Koska mä haluun kaksi kobleja. Et saa. Nyt tässä kahdessa lukee jo. Tää kuutiokkelin spawningin pitää laittaa ESS. Miks? Eikö mulla lukee CSCS? Mitäs mä tähän keksin? GF. Laita DS. Jee. Laittakaa aina mun spawniin lukee, että GG. Sulla lukee ES siinä. No, mä luetaan siihen, että GG. Ei pin, mä sain se. Anna sitä takaisin mulle. Pitää kirjoittaa tää Saini, eikö? Tai mä varastan sen kuutiokkelilta. Saini. Joo, noni. Kebun. Kroijaksi, ota tosta. Väistäkää tos, niin mä otan sen pois. Hakkaa se HL. Noni. Hakkaa HL, anna mulle. Sit mä hakkaan sen sun spawnista. No hakkaa, mä laitan siihen kepuun. Siinä on hyvä. Joo ne. Dudududu. Onks se spawneri tuottanut muuten mitään? GGVP lukee mulla se. Aika hyvin pelattu on kyllä. Ei tää tuottanut mitään. Mulla luki GF. Hyvä laistelu. Tuollahan on tortsi. No tässä pois. GGVP. Ville. Vedellä. Niin, lopetetaanko video? Joo, lopetetaan. No, kiitos kun katsoitte videon. Tykätkää ihmeessä ja kommentoikaa, jakkaa Facebookissa, tykätkää Instagramissa. Mun sosiaalisen median linkit löytyy descriptionista. Ne munkin. Ja Kuutiokkelin kanava on descriptionissa kans ja muistakaa toki tilata ja kanavat. Ja muistakaa 79 on Jonne. En oo. Joo, ja ei varmaan sitä muuta, se on moro.